Ystävämme rakkauden lämmin sydän kultainen, lämmin sydän maailmassa, olet meitä hoivaamassa. Ystävänsä lapsien lämmin sydän ainainen. Tuo vain yli kaiken mä rakastan, oot päälläni päällä maan. Sua vain yli kaiken mä rakastan, oot lämpöinen ystäväin. Oot lämmin tuo rakkauden ystävä, oot lapset niin kultaisii. Sua vain yli kaiken mä rakastan, oot päälläni päällä maan. Love me, friend, earth, love me to me. I love you, kiss me, you. Love you, friend, I love you. Oh, thank you, no, love to me. Oh, love to me, don't love for me. I love you, you kiss me, you. I love you, your friend, and I love me too. I love what I love you. I love you, your friend, love me too. Oh, kiss me, beautiful. Oh, love what me, don't love me. I love you, your friend, me. Kultaisia vointeja sotamme peräänit ja kultaiset ystävät. Kesän odotusta. Laami, I love you. Rakkauden taikaa, ystävän taikaa. Pidetään huolta toisesta. Laami, you. Kotiuskoto isämää, kun muistaa 10 käskyä. Kiitos taivaan isä henkeet, kun olette olemassa. Ilman teitä, ei olisi meitä eläimiä ja muita, ei ihmisiä. Kiitos taivaan isä. Pidä meistä hyvää huolta. Ja henkeet, lapsista ja kaikista. Olet meille rakas. Laami, you. I love you, Jeesus Kristus. Lepää rauhassa. Oot kultainen taivaan isä. Sinussa on voimaa rakkaus. Meidän lämmin sydän aina. Pidä meidän terveen kaikki. Ja pidä huolta. Tuki ja turva. Taivaan isä henkeä. Laami, you. I love you. Näksymykkä täällä rinte. Nähdään kuulla ystävät. Rakkauden kevät. Kevät taikka. Laami.